No niin, iltaa. Tässä ollaan jonkun aikaa kotosalla oltu ja täällä on kahvit kohta juotu, iltakahvit jo kohta vedetty naamariin ja mitäs täällä muuta on tapahtunut? Täällä on tiskit hoidettu. Meikäläinen tempas tiskit täällä ihan hiljaisuudessaan eikä puhdu yhtään mitään, että kuinka tiskit, kuinka meikäläinen ei puhdu tiskeistä yhtään mitään ja tempasin tiskit tossa aika nopeasti tossa ja kohta painun tossa hetken päästä suihkuun ja alan tätä keskiviikkoa viettäneen tässä ihan rauhallisesti ja tämmöstä. Ja varmaan ajattelin, jos testailisi tätä yhtä lahjoituspeliä, mikä tuli. Tän niminen lahjoituspeli. Jengaran Jang, mikä? Jenrang Ganrua. Tällainen lahjoituspeli, jos tätä alkaisi testailemaan sitten. Sitten jossain vaiheessa. Ja tämmöiset näkymät täällä. Ihan mukavat näkymät taas on täällä tiski, täällä keittiön puolella. Että mukava taas tulla keittiöön, kun täällä on tiskit hoidettu. Yes. Joo, mä jatkan tästä ja kohta painun suihkuun ja nautin tästä illasta. Mukavaa keskiviikon iltaa vaan kaikille täältä. Täältä vaan. Joo, näin hyvin täällä menee. Kahvin voimalla mennään. Joo, ja mitäs mä oon tänään syönyt, kun haluatte tietää senkin. Yhden donitsin. Tää on nyt, onks tää nyt 4. kuppi kahvia ja sitten mä olin syönyt yhden donitsin tänään ja kun mä tulin kotiin, niin mä otin hetki sitten 4 leipää otin tossa. 4 tällaista tosi ruissämpylä leipää, 4 tästä ruissämpyläleipää, koska vielä tempasin kukkosoosilla ja juustolla kaavariin. Siinä on meikäläisen syöntit ja plus sitten se 1 suklaa donitsi. Niin siinä on meikäläisen syönnit tälle päivälle ja tuntuu, että on aika täynnä jo. Uhku on täynnä. Joo, se on siinä, että kun laihtu, niin nälkäkin katosi, kun laihtui. Enää ei ole semmoinen, että koko ajan olisi nälkä niin saatanasti. Vähemmälläkin pärjää. Ei se tarvitse tehdä mitään kotiruokaa, kun vähemmälläkin pärjää. Teitä se sen enempää. Mä jatkan tästä iltaa viettään. Ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tiskien täältä tiskauksista tähän.